Hei ja tervetuloa mun videon pariin. Tässä videossa aloittelen tällaisen mun kokoelma videosarjan. Ja ensimmäisessä osassa mä esittelen kaikki videopelit ja pelikonsolit ja ohjaimet, mitä mä omistan niihin pelikonsoleihin, mitä minulla on. Ja ajattelin, että ensimmäisenä esittelisin tämän vanhimman pelikonsolin ja ensimmäisen, mitä minulta löytyy, eli Nintendo Wii. Mennään katsomaan Wii pelikonsoli aika puhti. Tulkaapas mukaan. Tosiaan, mulla on tää valkoinen Wii konsoli. Sori. Sit mulla on tähän tää nunchakki. Valkoinen kapula. Toinen valkoinen kapula. Musta kapula. Valkoinen ratti. Että aika upea sisäisiä. Palataan videopelien maailma. Ja ensimmäisellä pelillä meillä on Wii Sport Resort. Tää on ihan aika hyväkin peli. Et saa sen pelata yllättävän paljon. Varsinkin miekkailua ja lentosimulaattori-lentelypeliä täällä saarella, minkä nimeä mä en muista. Mutta joo. Täällä on vielä tarkemmin nämä pelit. Swordplay, wakeboarding, frisbee, archery, basketball, table tennis, golf, bowling, power cruising, canoeing, cycling, and air sport. Joo. Jos tää annetaan tähtiluokituksia näille peleille, niin mä antaisin tälle tähtiluokituksen 5/5. Seuraavana aikaisempi versio on, eli alkuperäinen Wii Sport. Moni on joku tämän pelin hommannutkin pääs pelkästään Wii Sportin takia, että tämä on tullut mätkittyyn. Aivan älyttömästi tämästi pienempänä. Varsinkin golf, joka näkyy tuossa, ja bowling sekä baseball. Joo. No niin. Tää on tällainen tällainen CD-levy koteo, tällainen pahvinen höskä. Arvosanaksi tällekin 5/5. Anteeksi. Annetaan tällekin arvosanaksi 5/5. Tosiaan muutenkin tässä pelissä löytyy baseball, bowling, boxing, golf ja tennis. Seuraavaksi peli. New Super Mario Bros. Wii. Kuten mä oon aikaisemminkin sanonut, niin mä tykkään paljon taso. En aikaisemmin varmaan puhunutkaan, mutta mun yksi näitä pelisarjoista on Mario-pelit. Kaikki.
kaikki Mario-pelit, mitä maailmasta löytyy. Tosiaan. Ja tää ei oo poikkeus. Tää ei oo poikkeus. Erittäin hyvä brossi. Ja ensimmäinen brossi, mitä pelasin. Mut en oo kuitenkaan koskaan läpässy. Tätä pelataan paljon mun veljen kanssa. Mut ei oo kuitenkaan vielä tätä pelattu läpästy. Joo. Yksin en oo päässyt kuin kakkosmaahan. En oo sit. Mut täällä on pikkasen vihiä tästä pelistä. Pelikuvaa, millainen tää on. Tosiaan. Ja tänne hyvä Mario. Ja tässä tää on hieno tää ohjekirjainen. Ja levykin on hieno. Ja seuraava viipeli. Niin se löytyy. Super Mario Galaxy 2. Aika mahtava peli, etten sanois. Tosiaan, en ole itse tätä läpässy. Mutta aika hyvin mä oon läpässy sinne niinku mun sille niinku, että pääsin noihin komeet. Toihin, on päässyt komeettoihin saakka jo. Mun veli on tän läpässy lähes koko, ei ihan kokonaan, mun lähes kokonaan. Ja mun isä lähes kokonaan kanssa. Täällä on tällaista pelikuvaa, millaista tää peli on. Joo. Katsotaan, millainen. Ja tämä ohjekirjainen on tällainen. Ja levy näyttää tältä. Seuraava viipeli. Eiku itse, anteeksi, unohdin näitä arvosanat. 4/5 tälle Galaxy 2:lle ja Super Mario Brosille. Saama 4/5. Seuraavana Super Mario Galaxy. Joo. Pekka Super Mario Galaxy. Ei mitään isähyski tämmöstä. Oon tätäkin pelannut usean otteeseen, mutta en oo ketäkään vielä läpässyt. Mun isä jo tän läpässyt kertaalleen. Läpi. Joo. Täällä näkyy taas tätä pelikuvaa. Joo. Tosiaan mä annan tälle Super Mario Galaxyn arvosanan 4/5. Sitten tämä peli Drawn to Life The Next Chapter. Ei ansaitse mitään annut. No tässä vaan piirrellään niinku pelataan tätä
taso peliä eteenpäin ja piirretään juttuja, millä pääsee, että mitkä auttaa sua pelin etenemisessä. Luodaan omat hahmot, miten pääsee eteenpäin. No, moni. Book of Life. Arvosanaksi antaisin tälle pelille. Pyöreän 0. Ja viimeinen viipeli on... toiseksi viimeinen viipeli on Mario Party 9. Joo, Mario Party 9. Aivan upea peli. Tää otti mun Mario Party -tykkäykset. Vähän pelikuvaa. Kummas tää peli on. Joo. Arvosanani, kaikki Mario pelit. 4. Ja sitten peli, mikä on lainassa yhdellä mun toisella tyypillä on lainassa, niin on Mario Kart Wii. Hyvä, erittäin hyvä Wii-peli. Ansaitsee multa 4,5 tähteä. Auttoi minua, sen Mario Kart -peleille. Näköjään palauttaas nää Wii-pelit, paikoille esit siirretään PlayStation 4:lle. No niin, tässä nähdään tää uusi PlayStation 4 on konsoli, johonka mulla on kaksi mustaa kapulaa, sininen kapula ja punainen kapula. Täällä on tää musta kapula, toinen kapula ja joo. Eiköhän siirrytä suoraan pelien pariin. Ja ensimmäisenä pelinä Millard NBA 2K21. En ole tätä ihan hirveästi vielä tai pelannut, kun en osaa kauhean hyvin pelata. Mutta varmaan ihan hyvä NBA-peli. Täällä on peli teillekin tarjolla. Katsotaan täällä niinku... Joo, ei oo mitään näyttävää kannusia. No sisällä. Pelikokemus. Se perusteella pitää antaa arvosana 3/5. Seuraava peli. EA Sports FIFA 21 Champions Edition. Yhteen sopiva pleikka 4 ja 5 kanssa. Tää on sen sijaan peli, mitä mä oon pelannut ja tinkittänyt. Annan arvosanaksi 5/5, mutta en voi muuta sanoa kuin... Hyvä peli. Seuraavaksi VRC 10. The Official Game. Tää on ihan... Tää on VRC-peli. Rallipeli.
4/5. Nähdään tätä pelikuvaa. Tuolla. Seuraavaksi. EA Sport NHL 19. Mukana Wayne Gretzky. Täältä löytyy liiga NHL ja NHL PA. 5/5. Tässä antaa jonkin sortin pelikuvaa. Ignite, eSport, NHL, NHL, PAT, Alumain, AHL, PA, CHL löytyy. Seuraavaksi. Minecraft PlayStation 4 Edition. Joo. Ihan Minecraft. Mitäköhän me täällä on asuussa? Tässä 3.5. Ei täällä oikeastaan ole tuommoista pelikuvaa. Joo. Sitten Plants vs. Zombies. GV2. PlayStation Hitch. En oo pelannu. Arvosana on, en oo pelannu kautta 5. Joo. Seuraavaksi. For... Anteeksi, for, mutta... Seuraavaksi for... Anteeksi, please hit. Noni. Fortnite. Joo, Fortnite. Annetaan ne 4/5. Mä Fortnite on kauheasti pelannut. Disney Pixar, Lego The Incredibles. Olin jo pelannut aika pitkään tätä, mutta yhtäkkiä vaan tallennus katosi. Ja se niinku vähän harmittais mua. Mutta 5/5 tälle peille. Ja sitten Rayman Legends, PlayStation Hitch. Taas en oo pelannu 5/5 arvosanaks. On kuitenkin video pelaamista tästä lähellä. Joo. Siirretään sitten viimeiseen peliin, kun itse asiassa käydään jo viimeiseen kunnolliseen konsolipeliin, eli Switchiin. Ja nähdään sitten kuluttua. Ei siirrytäkään vielä Switchille, vaan käydään läpi mun nuo nettipelit. Ensimmäisenä käydään läpi Rec Room. VR, Exumi on ihan ok. Sitten käydään, se on ihan ok, annetaan arvotelaksi 2/5. F1 2019, annetaan arvosanaksi 5/5. F1 2021, annetaan arvosanaksi 5/5. Tai F1 TV molemmat. Sitten Escape 1. Ja Escape 2 en oo pelannut 5/5 arvosanaksi. Rocket League en oo pelannut 5/5. Sen lisäksi sitten on vielä Fall Guys, en oo pelannut 5/5. Ja ja sen lisäksi minun on pakko sanoa, että
Jäikö mun vielä jotain? Anteeksi, jäikö mun jotain vielä sanomatta? En tiedä, mutta jos jäi, niin asiaa, mutta jos ei jää, niin ei palata asiaa, vaan palataan Switch-peleihin. Nähdään, kun sitten mun Switchi tällainen. Joo. Sitten nyt löytyy siihen tällainen musta ja sitten tällainen sininen ohjain. Kahdet ratit. Ja rinsitty ja kantokotelo. Ja tällaiset. Sekä 2-3 Pro-kontrolleria. Tasapeleihin. Ensimmäisenä pelinä Super Mario Maker 2. Joo, on pelannut. Hyvä peli. 4/5. Jonkin sortin pelikuvaa te varmaan saatte jonkun käsityksen tuolta. Ja Art Stylea. Seuraava peli. Super Mario Odyssey. Hyvä peli 4/5. En ole kauheasti. Olen pelannut jonkun. Joo. Tää on kiva, kun täällä on Jump Up the Up Superstar laulun sanat. Joo, joo. Täällä on jonkin sortin pelikuva. Amiibojakin tähän on sarjana. Sitten seuraava. Super Mario 3D All-Stars. Tätä on pelannut vähän matkaa. Hyvä. Hyvä peli. Annetaan arvosanaksi 4/5. Joo. Art Style. Ihan perus Art Style. Seuraavaksi Captain Toad Treasure Tracker. Featuring new cars based on Super Mario Odyssey. On pelannut aina tarpeeksi edelleenkin, kun jatketaan samaa vanhaa kaavaa, kuten kaikilla Mario-peleillä. Nimittäin 4/5. Anteeksi. Sorry. Header. Seuraava peli. Mario Plus Rabbit Kingdom Battle. Ehkä joskus kokeilu, en muista. En muista kautta. Kautta 5. Ainoa Mario-peli, mitä meillä on, mitä mä en ole kokeillut. Varmaan muuten ikinä. Seuraavaksi New Super Mario Bros. Deluxe. Joo. Ajattelen, että tämä on ihan hyvä peli. 5/5 on läpäisty. On päästy niin sen vahaille Special Worldia. Joo. Co-op-pelissä. Muuta. Täällä on myös tää Luigi. Myös tää Luigi uutta. On kokeillut. Serkuilla.
Tää maa on kartta näkyy täällä. Nimittäin me ollaan tuolla maassa. Seuraava peli. Mario Kart 8 Deluxe. 5/5. Mario Kart pelin teemalla. Jatkaa 5/5. Ihan joo. En tiedä mitä sanottavaa. Perus Mario Kart. Tai Mario Kartia. Seuraava peli. Super Mario 3D World. Plus Bowser's Fury. 5/5. Game. Lasketaan lausadaan 4/5. Hienoa Bowser's Fury. Kuvaa. Seuraava peli. Mario Tennis Aces. 4/5. Mä oon pelannut vaan niitä tennispelejä. Tennis niitä kaksinpeistä. Yksi ykköstä. Seuraavaksi. Super Smash Bros. Ultimate. 4/5. Noin. Next. Seuraava peli. Mario Party Superstar. 4/5. En oikein keksi edes mitään sanottavaa. Anteeksi. Se oli toista ennen. Seuraavaksi. Lego City Undercover. 5/5. Tää on tyylisää kartti. Ei oikein niin muuta kartti. Seuraava. Pokemon World. En oo pelannut /5. Pokemon Let's Go Pikachu. Joo. Olen jo pitkään. 4/5. Moikka.